Mutta nythän tilanne on vähän muuttunut. Nythän nykyään Suomi on siellä vähemmistö, virallinen vähemmistökieli ja on laillinen oikeus saada jopa suomeksi niin kuin kaikki palvelut. Mä en tiedä, mikä järki siinä on, jos haluaa niin kuin integroitua Ruotsiin. Niin kuin tässä tullaan taas tähän, että se on kiva, että Suomi on virallisesti vähemmistökieli, mutta mitä järkeä siinä on, että tarjotaan palveluja suomeksi tai joku arabiaksi tai jotain, jos halutaan oikeasti, että on se minkä maalainen tahansa, että ne integroituu siihen systeemiin.